Shoo. Tänään ois How to Birdie ja Talma. Veetin kanssa aloitellaan ja katsotaan monta väylää ehditään ennen kuin sade iskee, mut täällä ois ykkösväylälle ja odotellaan Veetiä ja katsotaan kuinka hyvin menee. Tervetuloa How to Birdie Talman pariin. Tänään meillä on Talma Frisbee Golf rata 18 väylää. Tänään samoin räty eli minä. Matrix rating 949 tällä hetkellä. Ja sitten Veeti Savolainen Matrix rating 966. Ja tänään me näytetään kuinka pirkotetaan jokainen väylä. Mennään suoraan ensimmäisen väylän pariin, eli 95-metrinen par 3. Todella paljon menee vasemmalle. Ja tää peli tähän on aika lailla hysse, kummatkin lähtee sitä. Eli tosi korkeeta, joka sit lopussa liitää paljon vasemmalle tai ottaa skippejä. Kummatkin mentiin vähän tuolta oksien kautta, mutta päästiin oikein hyvin putille ja siitä sitten 7 metriset sisään. Joo, ja mä puttaan P2 ja Veeti puttaa Geustoneilla. Ja sitten toinen väylä, par 4, 129 metriä. Tää on tämmönen Eagle-hakuväylä. Really? Yeah. Tästä pystyy ottaa Eagle, mutta aika helppo pirkka pitäisi olla. Mä lähdin tämmösen Foreflexillä. Ja tää normipeli on tähän tämmönen rystyhysse, joka pitäisi pysyä niinku väylällä. Ja tosta jää aika semmoset lyhyet lähärit. Oikeastaan mihin vaan ländäät tonne pitkälle, niin sieltä on aika helppo. Mä pääsin jopa hyppyputtaan, mutta korin alle vaan. Ja tossa greenillä on just toi hyvä, että lähärit ei mene oikein pitkäksi, kun siellä on hyvät noi stopit. Sitten kolmas väylä. 86-metrinen suora. Oikeastaan millä sä vaan osut käppiin, pääset rinkiin. Omilla vahvuuksilla mä heitän foree, harppii suoraan ja pienellä feidin loppuun, mutta just otti puukikin tosta lopusta, mutta se on siellä kuitenkin ringissä. Ja Veeti lähti purella. Aivan suoraan meni ja sinne mun viereen. Siitä. Hienosti. Vasen ylä. Ottaa aina. Ja juu, eihän siellä ei ollut muita kiekkoja. Ei. Ensimmäisellä tietenkin. No oli vaan rekvisiittaa. Juu. Ja sitten, joo, siitä niin samanlainen vasempaa laitaa, mutta Talman korit ottaa. Ja mulla oli tämmönen 40-metrinen neppi ja tästä vähän haettiin jotain siikleä, mutta ei tällä kertaa. Eeppinen How to Birdie rituaali. Oi! Epic. Sade alkaa, joten next day siirtymä. Ja seuraava päivä olikin sitten varmaan parin viikon päästä. Ja sitten jatketaan vitosväylältä. Eli par 3, 77 metrinen. Ylämäkeen suora tommonen pilli. Low ceiling. Yllättävän vaikea väylä. Jos sä haluat tehdä virheen, niin se on sitten niinku vasemmalle. Siellä on enemmän tilaa.
Mut Veeti lähtee heittää Esaa suoraan. Täydellisesti skippailee sinne. Ja mä lähden tähän foreen, koska sillä mä osun tuohon väylään paremmin. Tuommoista korkeata fleksiä. Osuu ihan vikohioksiin. Jäi siitä vähän vajaaksi, mutta saadaan sit putti kuitenkin tosta 11 metristä helposti sisään. Siitä pienet tuuletukset. Kamaa. Ja Veetillä tämmönen 4 metrin nosto. Joo, ja sieltä siirtymän kautta kutosväylälle. Par 3, 92 metriä alamäkeen taas sitten saman verran, mutta kori ei näy tiiltä. Aika suora. Veeti lähtee purella. Tuommoista vähän kääntää yli, mut ui läpi. Ja sitten mä lähden samaa peliä. Videon lopussa selvii sitten, että miksi mä heitän rystyy tähän, mutta joo, ei siitä enempää. Aika samanlainen. Ja yhtäkkiä mulla oli, me ei nähty edes tosta videosta, oli kikannut vasemmalle, mutta oikein hyvällä puttipaikallaan. Sieltä haaraputti sisään. Ja sitten Veetillä ihan vaan 4 metriä taas. Oikein hyvä. Sitten seuraava väylä, 7 väylä, par 3, 58 metriä. Tämmönen pakkopirkko kisassa ainakin. On pettymys, jos ei ota muuta kuin pirkon. Et lähtee taas purella. Tuommoista ylikääntävää. Ja mä lähden A2. Nyt näyttää hyvältä. Tipu. Ei ihan. Ja tässä vähän riipleitä. Käytiin lähellä. Hui, korin kattoos. Ja tosiaan tässä on semmoinen erikoisuus, että tää kori on niinku 2 metriä korkea. Tässäkin näyttää aika pieneltä. That's what she said. Ja vaikea saada kiekot sieltä korista. Tämän päivän pirkot tarjoaa alkook. Ja nokkot tietenkin. Sitten päällä 8, par 3, 57 metriä. Tosi paljon oikealle. Pitää olla tämmönen vitosella Veeti heittää tosi korkeata ja semmoista liitävää kiekkoa, että pääsee mahdollisimman paljon oikealle. Et kyllä tähän on kuulemma meidän kaveriporukasta saanut rystyllä holarin, mutta tää fore on ainakin niinku varmempi ja ehkä jopa helpompi, jos semmonen löytyy. Siitä sitten. Ja nokko voi ottaa yhteyttä, jos kiinnostaa yhteistyö, sillä jokainen pirkko niin on nokon ansiosta, varsinkin kisassa. Ja sitten 9 väylä, par 3, 90 metriä, ihan pillisuora. Tämähän vaan semmoista, mitä osaat itse heittää mahdollisimman suoraan. Veeti lähtee originilla. Ui, ja taas oli lähellä. Vähän oli vajaa. Mä lähden samaa peliä. Se flippi. Se jotenkin tuntuu parhaimmalta tähän. Ja milliinhän se meni. Siitä sitten nostelut taas. Ja sitten seuraava väylä. 10 väylä, par 3, 85 metriä alamäkeä. Tähän on tosi monta vaihtoehtoa. Vähän tulee oksat peli, jos on liian korkea ja matala pitää olla aika tatsi, että se menee just tosta oikeasta välistä. Mutta me lähdetään tuota matalaa linjaa kummatkin. Veeti zonella ja mä lähden distortionilla. Ja sitten vaan toivo hyviä skippejä. Niinku tommosia, että vähän koriipäin tulee. Veeti nostelee siitä hienosti kuvaakin samalla, että näkyykin, että oho, se on yhtäkkiä spawnastunut koriin. Ja sit meikä siitä. Noin. Pienet tuuletukset perään. Sitten väylä 11, par 3, 67 metriä. Tosi paljon taas vasemmalle.
Talmassa on paljon väyliä, jotka menee niinku yhtä paljon eteenpäin kuin sivuun. Tässä on taas yksi semmonen. Veeti lähtee Ballista Prolla. Tommonen korkea, joka liitää sitten mahdollisimman paljon ottaa skippejä. Mä lähden DD1. Tää oli vielä aika suora tai vähän vakaa jopa mulle, mutta nyt se on jo kulunut. Ei ole enää hyssykiekkoa. Tässä alkoi tulla sitten jo aika pimeetä. Ja hienot auringonlaskut siellä, maisemat ja kaikki on kunnossa. Siitä nostelut ja seuraavalle väylälle, Holariväylälle. Tästä ainakin niin kuin, olisi aika nätti saada holari. Eli väylä 12 par 3, 76 metrinen alamäkeä. Mä lähden purella pieneen hysseen, joka sitten vähän pikkuhiljaa feidailee. Vähän oli korkea. Siellä on takastoppi rinne vasemmalla, että kunhan pääset vaan vasemmalle. Sen takia VTkin lähtee zonella flättinä, että saa feidit ja ja taas oli lähellä, mutta ei mennyt. Siellä on tommonen rotko, josta on sitten helppo nostella. Sitten väylä 13 par 4, 140 metriä. Eka mennään suoraan ja sitten oikealle. Tuohon mutkalle sviittiä on joku 75 ja sitten siitä toiset 75. Veet lähtee MD1. Tuommoista, joka vähän se on vakaa, jotta tulee sitten feidaa. Toi on isompi sviitti tuolla, kun se antaa sen kiekko vähän feidata. Ja mä lähdin tähän Foreflexiin, tosi korkeata, siellä on paljon pienempi toi aukko, mutta nyt onnistui. Mutta ei sekään mennyt kuin toi 15 metriä pidemmälle, että siinä vähän haettiin, että jos oltaisiin päästy vielä pidemmälle jollain skipeillä tai jotain. Siitä ihan tommonen ysse putterilla, noin. Ja sit tulikin liian pimeet. Cut! Next day, because it's getting dark. Taas seuraavaan päivään. Me ollaan kyllä niin hyvin. Ehditään tunti kerrallaan tätä. No niin, ja sitten seuraava päivä noin 3 viikkoa edellisestä. 14 väylä par 4. 155 metriä. Oikeastaan Korion tiistä ihan suoraan, mutta siinä on 6 metsä välissä. Tästä näkeekin aika hyvin, kun tumppi juoksee sinne korille. Noin. Sitten Veeti lähtee DD3. Tuommoinen metsän yli suora, joka feidaa lopussa. Ja mä lähdin tähän vähän kokeilemaan, että pääsisikö vähän pidemmälle tuolla forella, mutta oikeastaan tuli suoraan Veetin viereen. Että siinä vähän vahvuuksia, että miten tuohon gappiin osuu, niin sillä kannattaa lähteä. Veeti heittää lähäri A2 ja meinaa pompata sisään. Ei ollut kaukana. Ja mä lähden heti putkeen tästä tilttiä heittämään. Noin, sinne niin vähän jäi vajaaksi, mutta ei ollut kuin 1 puu enää edessä. Ja Veeti iloisesti nostaa Pirko. 15 väylä, par 3, 77 metriä, pienen alamäkeä, korotettua koriin. Taas lähtee Veeti purella. Noin. Ja mä lähden D1. Sieltä vasemmalta. Eli tuolla on niinku oikeallakin hysselinja rystylle, mutta mä lähdenkin sitten forella tuolta vasemmalta. Ja tästä sitten nostellaan. Joo, ja sitten seuraava väylä. Mikäs se oli? 16 par 3. 56 metriä ylämäkeen. Veet lähtee A2 500 spektrumilla taas. Hyvin otti skipit ja lähde peukku-upsii sieltä niin ekaa kertaa. Ja aika hyvin meni. Itse mestarikin oli yllättynyt. Ja sitten kuunnellaan. Samuel, mikä kiekko toi? Se on harjoituskiekko. Se
Se oli lämpää. Joo, siis nää kaikki tulee ekalla putillahan nää menee. Mutta väylä 17, vikoja viedään. Par 308 metriä alamäkeä tommoselle kalliolle. Tää on tosi tiukka väli, mutta Veeti lähtee tämmösen hysseflipille Essensellä. Joo, siitä hyvin meni sinne vasemmalle ja mä lähden tämmöstä Antsaflexiin. Joo, ja sieltä niin päästiin hyvin rinkiin puteelle Veetillä. Siitä niin. Joo! Että sä mennyt 20 yritystä. Ei ollut kuin 19. Niin, siinä kuulitte 19 vaan yritys tuli. Joo, ja sitten väylä 18, par 4, 139 metriä. Tässä on 2 väylää rystyltä ja kämmeneltä joko tämmönen hysseflippi tosta kapeammasta välistä oikealta tai sitten tuolta leveämmältä. Ja sitten Veeti heittää DD1 niin tosta oikeasta välistä rystyllä tommoista ylikääntävää. Sitten siihen jää oikeastaan tommoset 40-50 metriset onnistuneella avauksella. Tommoset nepit. Ja se on sitten putteja vaille valmis. Hienosti. Sitten sieltä Veeti. Sama klippi. Ja näin. Ja videopurkissa. Miltä tuntuu? Kama, miltä tuntuu? Vihdoin, ei mennyt kuin 5 viikkoa. Se oli How to Birdie Talma. Kiitos kun katsoitte. Ja tässä vähän klippejä. Ui saakeli. Juu. Sam, do you want? No. Se on tärkeää. Mitä? Kiitos vielä täältä selostajankin puolelta, kun katsoitte videon näinkin pitkälle. Se on ensi videoon. Heipä hei!